Linnan juhlat on tänäkin itsenäisyyspäivänä Robloxissa ja mä pääsin etukäteen katsomaan, että miltä siellä näyttää. Täällä sitä ollaan. Ja taustalla presidentin linna. Vähänkö hieno? Mä sain ton Lätsän liittymislahjaksi, kun liityin Robloxiin. Oh yeah. Kato, lentävä bussi laskeutuu taustalla. Kaikkea voi sattua. Onpa hienoksi laitettu. Tule nyt pois sieltä. Ei voi mennä kurasilla kengillä linnaan. Päästäkää minut sisään. Kala. 2 kilon siika seinällä. Ja nyt on ovet auki. Jee, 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 hei vaan kaikki, hei ja hyvää itsenäisyyspäivää sisään. Ja linnassa ollaan, mihin mä menin seinään. Mikä teillä on itsenäisyyspäivän meininki? Yläkertaa kohti, koska siellä se kättely tapahtuu. Nyt pääsen kättelemään presidenttiparia. Karhua ja joutsenta, voi mahoton, päivää palveluksessamme. Hei kaikki. Noni, ja pylvästäpä. Taulut puuttuu seinältä. Niitä voi tulla etsiä taulupelissä. Tää on kyllä oikeesti todella hieno. Tää on ihan niinku yksi yhteen presidentinlinnan kanssa. En oo ennen päässyt juoksemaan ympäri presidentinlinnaa. Tuu säkin mukaan itsenäisyyspäivänä.